epäilyttävä aamu. Oulu on yleensä hyvin rauhallinen kaupunki. Mutta tänään jokin on pielessä. Katson televisiota. Katson ikkunasta. Taas televisiota. Taas ikkunasta. Ne ovat samat. Tämä on jo epäilyttävää. Miksi kaikilla on valkoiset lakit? Onko tämä uusi uniformu? Jäinkö minä jotain paitsi? Ja nuo housut. Keltaiset, punaiset, siniset, kuin liikennevalo, joka on mennyt sekaisin. On tämä karnevaali? Ulkona on paljon ihmisiä. He nauravat kovaa. Juovat simaa. Nauravat vielä kovempaa. Hetkinen. Onko tämä varmasti Suomi? Missä on hiljaisuus? Missä on 2 metrin turvaväli? Miksi kaikki ovat onnellisia samaan aikaan? Darcy, tämä on vappu. Kevään ja työn juhla. Minä jähmetyn. Työn juhla? Missä itse työ on? Ottiko sekin vapaapäivän? Ehkä minäkin tarvitsen valkoisen lakin. Miltä näytän? Mutta minulla on ehto. Suostun vain, jos lakin mukana saa makkaraa. Ilman makkaraa tämä ei ole juhla.